Uff, saatana. Huomenta. Hyvää joulua, jos tämä nyt tulee jouluna. Jos tämä ei tule jouluna, niin hyvää melkein joulua. Tänään me tehdään jotain, mitä me tehtiin viimeksi 2 vuotta sitten. Nimittäin pari pelottavaa peliä. Pitemmittä puhetta. Eiköhän mennä ensimmäisen pelin pariin. Moro vaan taas kaikille, se on Syrä täällä ja tänään meidän ensimmäinen joulukauhupeli on nimeltään I Caught Santa Claus. Peli perustuu siihen, että me heräämme keskellä yötä ja kuulemme kolinaa alakerrasta. Kuka se on? Tietenkin joku lupukki. Joten me päätämme, että nyt me lähdemme ottamaan valokuvan joulupukista. Let's play. Okei, ei sitten peli. Siellä on keksit ja maito. Pukki. Ihan ovesta tulee eikä savu piipusta. Oi. Space. Unohdin jo hetkeksi, että tämä on kauhupeli. Nyt mua rupeaa kriippaamaan. Library of the Dead. Football. Kamera. Mahtavaa. Ouh. Rupesi lagaamaan nopea. Oh, mulla oli tämmönen ennen. Myin sen kaverille, koska en tarvinnut itse sitä enää mihinkään. Koira. Että on 3-kerroksinen tää talo. Jesus. Alright, täällä on tämmönen pieni salihuone. Pukki. Alright, katsotaan ensin tätä taloa muuta. Meillä on hieno keittiö täällä. Very nice. Täällä on ruokapöytää. Sniikataan pukin selkään. Otahan kuva. Pukki! Pst. Toi ei oo joulupukki. Kuka olet? Et ole joulupukki. Ei saanut mua huutamaan vielä. Ei ollut niin paha pelo. Pelästys. Peli oli siinä. Mutta sä sanoit, että se oli tosi lyhyt. Ja niinhän se oli. Mutta hei, aika hyvä startti tähän. Tämmönen pieni niin kuin lämmittely okei, että siihen, että mitä on tulossa. Ja seuraavalla pelillä me pääsemmekin suoraan asiaan. Ja seuraava tulee olemaan aika raju. Seuraavan pelimme nimi on Merry Maris. Pelissä on siis mahdollisesti oikeasti niin kuin ahdistaviakin kohtauksia kai. Tämä näytti oikeasti aika raalta joululta. Sanotaan tälleen. Joten olkaa valmiina. Täällä, jos te katsotte niin sitä videon linjaa, että paljonko video on jäljellä ja voitte skipata eteenpäin ja tällempäin, mä oon laittanut siihen niin pelit erikseen, että voitte skipata suoraan seuraavan peliin, jos ajattelette, että haluan katsoa tätä. Okei. Okay. Let's go. Sounds fun. Let's die. On joulun aika ja olet täynnä joulun henkeä. Mutta taas jätit lahjaostokset viimeiselle minuutille. Hyvää työtä. Huomasit äskettäin hylätyn aiemman nuorisotalon ja päätet, että menet vähän tutkiskelemaan sinne mahdollisista lahjaideoista, mitä olisi voinut jäädä jälkeen. Toisin kuin kaikki muut sun elämän valinnat, tässä ei voi käydä mitään pahaa vai mitään. Tee vain parhaasi ja yritä etsiä jotain. Mitään enempää susta ei ole odotettu. Hyi perse. Jotain puuttuu. Siellä on ihminen siellä sisällä. Okei, se pysyy siellä vai minä? Eli mun piti kerätä 9 jotakin juttua. Eli onks tää nyt vähän niinku Slenderman nyt? Okei.
Siellä on verta. Noniin. Hienoa. Etkö sä niinku vois lähteä jo taaksepäin? Jos sä näet tämmösen äijän, jonka pää kääntyilee sua vasten. Okei, se on puoli robotti, puoli ihminen tai jotakin. En mä tiedä mikä se on. Lumiukko. Sä näet sen jotain verta lattialle ja tälleen. Etkö sä silloin lähtis pois jo? Nyt ainakin lähtisit pois. Ei siinä oli jotain. Onks täällä siis jotain vielä jahtaamassa mua vaikka? Eikö? Noni. Okei, toi on se ääni, kun mä otan jotakin. Classroom key. Okei. Joo. Enpäs lue sitä teille, mutta sanoit, että täällä ei ole ollut mukavia työntekijöitä. Ei näytä olevan mitään täällä. Olen matkalla alas ja otan sinut mukaani. Vielä ota. Toi on ihan fine vielä. Tää... 5183. Okei. Kuvausstudio. Nice. Joo. Taas splitsplaytä. Mä en tiedä kuka toi tyyppi on. Mun pitää ehkä myöhemmin kahtoa. Sillä näyttäisi olla vähän mielenkiintoisia videoita. Bathrooms. Ihan hyvä, etten pääse sinne kyllä kieltämättä. Sä liikuit äsken. Älä edes yritä esittää, että sä et pystyis liikkua enää. Mä olen väsynyt sinun bullshittiisi. Alright. Ymmärrätkö? Supply room. Käy vielä täällä ennen janitori. Jotain puuttuu. Selvä. Joku haluaa tuhota toisen pään, koska hän valehtelee. Joo, vissi on vähän likainen. Ei ole selkeästi ihan hetken tätä puistettu. Miksi tässä koulussa on näin paljon mannekiineja? Se on niinku mun isoin kysymys. Tää ei näytä liian kuivaneeltakaan tää veri. Mä en tiedä tykkäänkö mä oikein siinä. Yksi lahja enää tästä kerroksesta. Sinä olet vielä täällä. Hyvä. Teillä ei sattuisi ole mitään juttuja. Ei sä annot sen pään mulle. Sitä sä sano. Okei. Mä en tykkää tehdä näin, mutta... Tässä luki tosiaan, että... Mielellä on avain tässä, että minun täytyy tuhota sinun pääsi. No, teimme sen. Saimme jonkun avaimen. Mä en nyt sitten lukenut, mikä avain se oli. Mä oletan, että vessa. Jep. Huomenta, huomenta. Mitäs vittua? Mä en tiedä, mikä toi oli. Sydän! Hell no. Päivä. Kaikki avaimet täältä ja 5 seuraavassa kerroksessa. Miten sä voit tehdä noin? Kääntää kokonaan ympäri. Älä sinä sieltä vessanpöntöltä minua tujut. Missä huoneessa oli joku, missä niinku puuttui jotakin? Something is missing. Niinku sinulle. Sinä haluaisit sydämen. Okei. Visitor room key. Nyt me päästään yläkertaan. Hyvällä tai huonolla. Tässä pelissä... Game save. Just tulin sanomassa, että tässä pelissä siis... Luki, että jos sä kuolet, niin sä respawnat aiempaan seivaukseen. Eli toisin sanoen, tässä pelissä voi kuolla. Sain tänne avaimen. Suljen tämän oven. Luen lappusen. Tää on meidän seivihuone. Vaaran tullessa tule tähän huoneeseen ja sulje ovi. Tämä ei ollut kiinni ennen. Oh, no. Okei, se on meidän vihu vai mitä? On. Possu. Perkele menee. Ja miksi sä oot nyt kuollut? Hä? Canteen. Eli joo, on tämmönen tapaamishuone.
sipuleita. Onko täällä vampyyreitäkin? Kaksi vielä. Miksi tää on tänne nopeasti? En pidä siitä. Oh. Yksi lahja. On! Lähde rakennuksesta. Palaa kotiin. We did it. Älä pelkää. Kaikki tulee olemaan ohi pian. Sinä en tunne mitään kipua tai surua enää. Cool. Aivan. Miksi hän oli minun kotona? Missä se ties, mistä mä asun? Muistakaa tehdä näin, okei? Okay? Mainostauko ohi? Oh, mulla ei näy muuten facecamia. Ja nyt meillä on vuorossa peli nimeltä Tornuktu. Joo, hyvin lausuttu. Eräänä myöhänä jäisenä jouluyönä et saanut unta. Ja heräsit oudolle tunteelle. Äiti siellä oli vielä nukkumassa, joten päätit mennä olohuoneeseen. Sinulla ei ollut paljon tekemistä, joten aloit lukemaan vanhaa kirjaa, minkä löysit kaupungin kirjakaupasta aiemmin sinä päivänä. Me ollaan erittäin pieniä, me olemme lapsia. Wow. Tää näyttää tosi siistiltä peliltä. Miksi mä voin mennä? Herranjestas. Mieti, kun et saa unta yöllä. Ja sä vaan menet sun takkaan. Äidin huone. Makuuhuone. Jääkaappi siellä auki. Tai ei auki kuin päällä, hyvä. Ves. Okei, simppeli talo. Ihan hieno semmonen. Tää on ahdistava, tää käytävä vaan. Mennään lukemaan kirja. On tää nyt aika cozy. Luetaan kirjaa. Tornuktu on paha olio, joka tulee Alaskan oliotarinoista. Sanotaan näin. Folklore. Mikä se on suomeksi? Folklorella tarkoitetaan kaikkia niin kuin Skinwalker, Wendigo, Bigfoot, Mothman, Chupacabra, kaikki tämmöisiä. Okei. Okay. Rakeen muut. Joku joo. Sen fyysinen muoto on sanottu olevan vähän niin kuin ihmisen ja poron yhdistelmä. Sillä on poron pää, mutta ihmisen hampaat, mitkä menee koko sen pään ympäri. Sillä on miehen ruumis, mutta sillä on niin kuin kaviot, okei, jalkoina. Se on ihan valkoinen, mutta se on niin kuin mustan karvan peitossa. Ja sillä on silmät, jotka hohtaa yöllä. On sanottu, että se on todella korkea, varsinkin sen pitkillä jaloilla. Ja se on osaa kävellä kuitenkin kuin ihminen. Kuitenkin se pystyy myös laukata kuin peura tai poro, ja voi kulkea tosi kovalla vauhdilla, melkein kuin leijuen. Katsomme ulos. Näkyykö ulkona mitään? Hallo? Anybody home? Okei. Okay. Meidän pitää lukea lisää. Tornuktu on nähty vain marraskuusta tammikuuhun sillä aikavälillä. Näinä kuukausina Alaskassa on pimeyden aika, toisin nimiin Polar Night, eli mitä mä sanoin aiemmin, pimeäksi yöksi tai jotakin, tai kylmäksi yöksi, en mä tiedä. Ymmärsin sen väärin, okei. Okay. Milloin aurinko ei vaan halunnut nousta, okei. Okay. On uskottu, että Tornuktu ei pysty hyökätä muulloin kuin näissä kuukaudessa, koska sillä on heikkous aurinkoon. Kun Polar Night alkaa, on sanottu, että Tornuktu on ihan samperin nälissään ja aloittaa metsätyksensä ihmisten taloissa ja syömällä heitä. Sanotaan vaan näin. On uskottu, että Tornuktu tarkoittaa niitä, jotka rakentavat heidän talonsa kaukana muista. Tämän takia, jos haluat olla turvassa hyökkäykseltä, ihmisten pitäisi elää lähellä toisiaan. No ei vittu eletä. I swear. Kohta se on jossain näissä huoneissa. Ikkunas. Ei näy mitään vielä. Okei. Okay. Vielä ollaan ihan safe. Vielä. Äidin huone ei pääse. Oma huone ei vitussa.
Sesam aukene. Lumiukko. Mikä näillä lumiukoilla on vikana muuta? Miksi niillä on outoja naamoja? Ja te ette halua sisälle, okei? Okay? Te sulatte täällä, okei? Okay? Teillä on hyvät oltavat ulkona, te tarvitte kylmää. Kaikki fine. Te tuutte tänne, te sulat, puff, pois. Jos te haluatte tänne, niin te olette vaan tyhmiä. Smart, smarten up. Look at this dude. Merkki siitä, että Tornuktu on lähellä, on kun löydät lumiukkomaisia figuureja, tyyppejä, olioita, joilla sanotaan olevan ne kuoleman kasvot. Ja ne haisevat ihan ihmisruumiilta. On uskottu, että sellaiset hahmot piirittävät talon ennen kuin Tornuktu hyökkää. Toinen merkki siitä, että Tornuktu voisi olla lähellä, on se fiilis, että sua pelottaa. Tai sä oot paniikissa. Ilman mitään syytä. Kuoleman kasvot luultavasti haisee paskalta. Tässä sanottu, että mua pelottaa. Ja ylipäätään, että lumiukko yhtäkkiä vaan tuli. Kyllä mä silleen voisin safeisti sanoa, että eiköhän se Tornuktu täällä. Etkö se voisi niinku herättää sun... Mistä toi ääni tulee? En pääse tonne. Hei. Okei, mua creep... Tästä tulee jotenkin tosi creepy fiilis. Saatana. Joos. Oliko se Tornuktu? Vaikutti olevan. Okei, luotaus lisää. Jee. Tornuktulla on mukanaan bagi, pussi, reppu, mikä on tehty turkista, mitä se käyttää lapsien varastamiseen siinä talossa, mihin se hyökkää. Ei tiedetä, mihin lapset menevät, kun ne ovat kaapattu. Jotkut sanovat, että Tornuktu syö niiden sielut, jotta saisi kuolemattomuutta. Jotkut sanovat, että ne pitävät ne lapset, jotta ne voivat syödä koko vuoden mittaan, vaikka ne ei voi niinku hyökätä kimppuun kuin 3 kuukauden ajan. No, kiva. Missä se nyt on, se Tornuktu? Okei. Okay. Äiti. Äiti? Äiti? Eikö sä kaapannut vaan lapsia? Luetaan lisää, ei mitään. Siis... Casual. On sanottu, että ainoa tapa, miten Tornuktu voi kuolla, on jos se nälkiintyy kuolemaan asti. Eli kun se löytyy talon, mihin hyökätä, mitä ei ole tehtäväksi pysäyttämiseen. Kyllä mä sanoisin, että on tällainen niin hyökkäämässä. Äippä. Miten menee? Ei, mutta on tukittu tänne. Se ei löydä mua nyt. Se saatto löytää mut. Päätin, että pelaan vielä yhden pelin tähän loppuun, jotta saamme kunnon videon pakettiin. Meidän viimeinen pelimme on kolmipäinen joulupukki. Awakening, eli niinku... We can finally decorate the Christmas tree. Cool. My favorite time of the year. What is happening? I need to find 5 bottles to place on the tree. Let's do this. Mihin mä oon saanut itseni? Miksi mä olen täällä? Miksi mä pelaan tätä? Okei. Okay. No tää vaikutti semmoselta meemipeliltä ja tätä tää näköjään on. Voinko mä laittaa takkaan? En. Ymmärrettävä.
Siis jos sä olet ihminen, joka juoksentelee omassa talossaan nakuna päivät pitkät, niin kyllä sulla nyt täytyy tämmönen auto olla. Okei. Okay. Sulla on aika surkea telkkari, tiesitkö? Kissaa! No way, dude. Okei. Okay. Tää on hyvä peli. Siis paras peli. Paras joulupeli, mitä mä oon tähän mennessä pelannut. Varsinkin, kun pääsee katostakin läpi. Tässä on vähän parempi telkkari, mutta toki onhan... What the fuck? Mitä sä lataat näillä? Mihin sä hankit virtaa? Jesus. Ai mä voin ottaa monta. Noni. Siinä on kaikki pallot. Noni. Menetkö? Please. Peli. Miksi mä en voi enää hyppiä? Voimas. Pääsimme alakertaan. Laitetaan pallot meidän kuuseemme. Damn. This Christmas tree is looking fire. I just need man. Something to put on the top and the Christmas tree will be completed. I want my tree to be better than everyone else's. So I am gonna put 3 stars on the top of mine. I think kolme I left tähtä. On my Lamborghini in the garage. On vai in? In. On, okay. Let's put these fuckers on top of the Christmas tree. No laitetaan. Kolme tähtä. Man. Well, time to go to bed. Aika mennä sänky. Mä en tiedä, pitääkö mun sensuroida tuota vai ei. Vaikka ei siinä virallisesti näkynyt mitä. It's Christmas day. I can't wait to see what gift Santa has left me. Toinen Lambo. I hope I got another Lambo. Wait a minute, hey. What the? Who the hell stabbed my lampshade? It's supposed to be Christmas. Se on niinku mietin, että hei, kuka tän on tehnyt? Miten iso toi veitsi on? Etkö sä ensin miettisi niinku sitä, että kuka on sun talossa tekemässä tämmöstä ylipäätään? Hei! Stop! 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 Ei sit. Olisiko vaikka tää ovi, mikä on pielessä? Hm? Ootsä miettinyt sitä? Boing! Se ei ollutkaan se pesukone tai pyykkikone, mikä täris. En tiedä, mutta teetkö asialle jotain? Please. Mitä mä teen? Takas nukkumaan. Nyt se loppu. Miksi tääkin on näin iso, mutta miksi on niin hiljaista? Mennäänpäs takas kahtomaan sitä puuta. Olisiko nyt siellä lahjoja? Ehkä se teki semmosen... Se heilu. Nyt siellä on lahjoja. Saatan olla pielessä. Ei! Katoo! Kyllä. Vähän erikoinen paikka, mutta... I mean, meillä on lahjoja nyt. Mä en pääse liikkumaan. Pääni. Where am I? I think I've been kidnapped. Kidnapped. And what the hell was that thing? Was it 3-headed Santa Claus? Kolme tähteä on kolme päätä. Ho ho holy shit. Hauskus vai ei hauskus? Hauskus. Ja se vie vaan ei hauskuuten. Okei, okay, cool. Ei sit pidetä. I need the key. Tarvitsen avaimen. Aika iso avaimen tarvitset kyllä. Okei, okay. Reki. Joulupukilla on mennyt moti tänään vuonna. Joulupukki, anna avain. Oi saatana! Fucking hardcore parkkore. Okei, okay. Bruh. Miks teet on näin paljon? Minne pittuun mä meen? Mä kiipen teidän yli näin. Noni, tänne. Oh, tottikin vähän lähempänä kuin mitä mä
Okei. Okay. Goodbye, Jojo. Tänne vaan. Vasenta laitaa. Perkele! Mitäs vittua nytte? Smurfit hyökkää mun kimppuun. Äijä, äijä. Säkin teit sen, etkö vaan. Who the fuck are you? You also put 3 stars on the top of your Christmas tree? Indeed. We were so foolish. We wanted to have a better Christmas tree than all the others. And now we must pay the ultimate price. You think that putting 3 stars on top of the Christmas tree has summoned 3-headed Santa and chainsaw minions? Yes. Damn, I think you're right. Why are you naked? Yep, niinpä. It's Christmas. I never wear clothes at Christmas. It's a celebration. Nice. Mä en tiedä mitä... Mitäs... Ei! Elätapaste! Come on! Dude, se äijä oli cool. Okei, okay. Se oli cool. Miksi sä teit näin? Miksi sä värisit näin? Tää on aiheuttaa jollekin varmaan epilepsia tai jotakin. Bad boy, Mr. Santa. But I'm not dying today. Mhm. Mä en todellakaan kuole tänään. Mä harkkore parkkoren poistan pukin luota. Läpi vaan, ulos. Pois täältä. Can't catch me. Et saa kiinni mandariini. Okei, oot sä varma? Miks täällä on helikopteri nyt? Joulupukki. Ho, ho, ho. It's him, it's the real Santa. Hey man, use this. Ei, käytä tätä. Drop. I always want it easy, thanks Santa. Sä oot 2. Syö paskaa. Onko tää oikeesti tappais? Tää vuotaa aika paljon verta, mutta tota... Kokeilla vähän aikaa, jos se tässä kohta kuolis. Merry Christmas, three-headed cock-sucking son of a bitch. Sinne meni. Loppu. I don't know. Okei, kyllä mä sanoisin, että tänä vuonna meillä oli ehkä jopa parempia joulukauhupelejä kuin mitä meillä oli viime kerralla, kun me pelattiin 2 vuotta sitten. Mut hei! Muistakaa. Okei. Okay. Here we go. Tilaa ja tykkää. Okei. Okay. Tilaa ja tykkää, jos teidän mielestä hyvä video. Joo, no, eipä mulla tässä mitään muuta. Eli kiitos, kun katsoit tätä videon. Ja niin kuin toi kyltti sanoi, niin muistakaa tykätä videosta ja tilaa kanavaa. Se oli hyvä täällä ensi videossa. Moro.